No niin, taas olisi pientä makkaratestin paikkaa. Tällä kertaa testissä on aitopalvi, chilinakki, Vilikset Mattila, valmistaja. Ja sitten Jeff Watkinsin Varsovan valkosipulinakki. Ja tästä täytyy todeta, voi jestas, että täällä tuoksuu valkosipuli, nimittäin tämä nakki. Tämän paketin kun avasin, niin pelmahti valkosipulin tuoksu heti koko kämppään. Aika kovaa settiä ainakin tuoksun osalta tuon valkosipulin kanssa. Elikkä aloitetaanpas tästä Vilikset Mattilan chilinakista. Ensinnä keitettyä versiota. Asetaanpas ilman mitään. Aika rapsakka kuori. Massa tuntuu hieman karkealta näin pikasti suussa. Hieman chiliä, ei paljon. Ihan hyvän makuinen nakki keitettynäkin. Tuotetaanpa sinapin kerran. Oikein napsahtava kuori. Sinappi sopii. Tämä on itse asiassa ihan hyvää. Voisinpa sanoa, että 3.25/5 ainakin tuolle versiolle. Tutkitaanpas paistettuna. Joo. Tämä maistuu oikein hyvänä. Sanoin, että samassa mennään. Otetaanpa sinapin kerran. Kyllä. Sanoisin, että ihan hyvä nakki. Tässä rasvapato prosentti on 21,7. Lihapitoisuus 78%. Ihan hyvä tuote. Täytyy sanoa, että 3.25 ainakin. Ihan hyvä. Tutkitaanpas tämä Jeff Watkinsin Varsovan valkosipulinakki. Mitäs tämä sanoo? Asetaanpas ensin ilman mitään. Oi. Tästä tuo valkosipulin tuoksu leviää oikein hyvin, mutta jo maku saman tien kuin puraisee, niin kyllä potkaisee. Täytyy sanoa, on kyllä hyvää settiä keitettynä. Tutkitaanpa sinapin kerran keitettyä. Oi. Oi. Nyt ollaan herkun äärellä. Mitäs tässä on? Rasvaa vain 20%, yllättävän vähän. Lihapitoisuus 97%. Aimisosissa sialia, aamiaispekoni, no se selittää myös paljon, minkä takia tämä maistuu niin perhanan hyvältä. Tutkitaanpas paistettuna. Tämä on erittäin jämäkkä rakenne, lihainen. Ja hyvä. Tästä täytyy todeta, että minä tykkään tästä erittäin paljon. Maistetaanpa sinapin kerran. Oi. Sinappikin sopii kuvioon. Erittäin hyvä setti. Nyt täytyy kyllä sanoa, että ainakin 4/5 tälle. Elikkä tosiaan tällä kertaa
Jeff Watkinsin Varsovan valkosipulinakki vie voiton 4 pisteellä. Ja kakkoseksi jää Vilkret Mattilan chilinakki. Mutta tätä minä kyllä suosittelen. Kannattaa testata, jos vain valkosipuli maistuu. On hyvää settiä.